Kiitos, se on 50 tilaajaa. Joo. Sitten räppii! Mulla on kaktus, siinä on edelleen paljon karvoja, hei huli hei. Ja mulla on iso kynä, sitä mä en löydä, jälleen kerran se hukkunut onkin. Mulla on kuulia, niitä on 250. Juomapullo on, siitä mä juon. Joo, kaktus on hieno, hei. Sitä en syö, se maistuu makaronille. Tämän Iron Golemin mä sivuun heitän, moi hei. Mulla on kulkeet ja mulla on violetti kynä. Tää on spesiaaliräppi. Yeah. Nyt on aika lopettaa. Moi, hei.